Ja oikein hyvää päivää. Arvoisat katselijat, tästä lähtee lisää The Weevil Withinin pelailua. Jossa viimeksi kerättiin sitä juttua. Verta pumpattiin tuohon oveen. Ja onko meillä vielä yksi ovi tutkimatta käsittääkseni tämä paikka täällä? Joten katsotaan, minkälaisia yllätyksiä täällä sitten mahtaa olla. Ja se yksi suotana monsteri on vieläkin meidän perseessä kiinni. Joten pitää olla varovainen. Ettei hän vain saa meitä kiinni. Ei näin yöllä anneta kenenkään tuommoisen omituisen miehen tulla meidän luoksemme. Koska saattaa käydä asioita, jotka voivat sitten myöhäisemmässä elämänvaiheessa tulla kummittelemaan. Tonne pystyy haidaamaan, ton pystyy muuten hajottamaan. Huh. Sepä oli ovelasti piilotettu sinne. Onneksi ei räjähtänyt, onneksi oli aikaa vähän aikaa. Muuten olisi käynyt kaboom, ja olisi käynyt silleen, että moro pide guali. Mut hei, viinapullo. Päätin koristella seinää vähän. Ei ole tarpeeksi värejä tässä paikassa. Toisaalta on jännä, että tää peli on niin lineaarinen, mutta noi patsaat on piilotettu aika ovelinkin paikkoihin. Joskus voi olla tuossa tuolla alhaalla ja tälleen. Niin pitää olla vähän... No aijaa, sinulla on kirves ja minulla on kuule pistooli. Näiden kahden summa on sama kuin sinä kuolisit. Joten painotaas tuota. Voiko käyttää suoraa? Use. Okei. Okay. Käyttää suoraa, että tarvitse laittaa tuohon hotkey paikkaan sitä kiinni. Mä alan vaan potkimaan sitä ruumista. Mä luulen, että se ei sieltä kyllä enää nouse pystyy ton jälkeen. Spare partteja. Onks siinä lisää aivolimaa? On jo 300 kappaletta peräti, joten herkullista. Minullahan on kohta läjä uutta upattavaa limaa, mitä voin pumpata mun päähän. Tää on taas joku pesta, mistä tapahtuu asioita. Täällä on niin paljon noita pulloja, että voisi kuvitella, että mä tarvisin niitä johonkin. Two worlds separated by jagged chasm above faceless spectators mocking the tragedy. Tragedy below helpless victims losing everything. Tohon muuten pitää laittaa ne. Mutta mikä tää koodi on? What is this? Mistäkö mä sen saan selville? Tässä on jotain pick up, mutta pick up mitä? Joo, tossa. Siinäkin oli. Mikäköhän se koodijuttu sitten on? Se on hyvä kysymys. Mulla on nyt noin laitettu tonne sisään ja... Kysymys sitten herää, että mitä ne numerot on. Onko mulla tullut joku dialogi jossain vaiheessa, mikä on kertonut sen? Onko mulla täällä arkaivissa? Viisi ja 56, ei. Tämä onkin mielenkiintoinen kysymys. Mistä mä saan selville ton luvun? Oliko mulla viime jaksossa joku idea? Missä toi mahtoi olla vai... Vai ei? Täällä on kellonaikoja. Täällä on yläkerrassa
tyhjyyttä. Toisaalta ei mitään. Oho! Mistä se sieltä tullut? No. Just niin. Vähän kulutin turhaa kuteja tohon yhteen kaveriin. Mitenköhän sieltä oot täällä tehnyt? No, tossa on vaan giljotiini. Ja se toinen puoli on siellä kirjastossa. Noista on revitty... No, toi on se jätkä. Joka meitä hunttaa. Se on repinyt vanhemmiltaan ja... Onko toi joku niitten meidi sitten? Pää irti. Se on aina ollut vihaaja. Koko elämänsä aika tyhmää. Always a hater. Mut tosiaan se koodi tonne, mikä se on? Onkohan mulla jossain journalis tosiaan semmonen? Vai? Ei, vähän niinku esimerkiksi toi... Mikä näistä on uusin? Boiler room. Oho. No nyt ei toimi kyllä scrollikaan tässä. Mikä näistä on uusin? Mikä näistä on vanhin? Bodies found. Catacombs found. Maximum frequency stimulation of 25 ja 33. Aberrant brainwave patterns observed in subjects number 25 and 33, and now again in 55. The one common... 25 ja 33. Koska täällä on vaan tämmönen kuva. Jossa on se giljotiini. No, painan ihan omiin näppäimiä. Ja siinä on... juurikin tuon verran tappajia. No! Ei arvuutella. Ei kuluta teidän katsomisaikaa, kun mä tämän puzzlen ratkaisen joskus. Mutta kyllä mä kumminkin kerron, mistä se puzzlen ratkaisu sitten tulee löytymään. Joten ihan pikkuinen. No niin justi. Mistä se tulee? Sieltähän se tulee. Hui kamalaa. Hui perhana, se tuli ihan viereen. Se tulee. Se kourii, se haluaa meiltä jotain. Emme kumminkaan vielä tiedä yhtään, että mitä. Se on joku lukema. Me emme vain tiedä, että mikä se on. Olisiko nyt tän aivojen vierestä löytynyt jotain numeroita? Olis voinut mennä kattoo. No! Nyt katon. Mikä se oli oikee? 25 ja 33. Ei ku toi ylempi. Tää kyllä näin pyöri. Nope. Ei todellakaan. Mitä mä oikein ajattelin äskenkin? Se on niinku... 2 ja... Joo. Okei. Okay. Ihan sama. Nyt on aivot yllä tyhjää.
PRP. Ihan pikku hetki. Okei. Mun piti restarttaa chapteri uudestaan. Ihan siitä syystä, koska muutama noissa on selville, mikä noista on oikea se numeroyhdistelmä. Mut niissähän luki näissä jutuissa itsessään, näissä kummassakin näissä dialeissa, mitä nyt ikinä onkaan, että se yhdistelmä on 11 ja 2. Ui! Okei. Missä me nyt ollaan? Joo, tuo sanotte kommenteissa, että tossa on tommonen kuva. No enhän mie tästä puolesta pitää kuvia katelluun. Tää zoomaakin niin lähellä. Niin tosta pystyy kattomaan, joo. Test ADHC. Limbic priming. Temp 3. Electrode placement C4. Stimulation of the cingulate cortex. Hope Center. Hope Center. Eiks mun sinne tunkee piikki vaan? Tos on Hope Center. Ilmeisesti. En kyllä vieläkään käsitä, mitä siinä oikeesti pitää tehdä. The hospital has not received the family's usual donation this year. And why would they? Has the hospital been doing anything worthy of donation? The Victoriano family has always been a generous contributor. Where are your parents? They have gone away. When do you expect them? Is there something you wish to discuss, Doctor? I came to inform you that the hospital will no longer be able to provide you with assistance. Materials. Your research will very quickly disintegrate. How dare you come into my home and threaten me? Kuinka sinä uskallat tulla minun kotiini ja uhkailla minua? No. Nyt se ovi pitäisi olla auki. Rurikki, come at me, bro. Pitkä käytävä. Mä en pysty kattoo taaksepäin. Slice clean, all the way. No cure for what I'm going to do to you. Peel pristine skin. Thoughts from the mines. What do you fear, little one? Peel away, no turn. Ruvik? Ruvikkihan se on. Oh my god, it's a mannequin. Alkaa kuumottamaan. Mahassa kiristää. Jotain tapahtuu kohta. Varmasti. Mutta mitä? Odota pikku poika, minä tulen? Onks tää vihu? Pitäis mun tehdä silleen jotain?
Mihin se meni? Siihen se on. Onks mitään... Ei se... What? Okei. Ei kato koko ajan tuu olemassa toi juttu. Tulee. Miks sä menet niin helvetin hiljaa? Hei! Sulla on oikeesti kiire! Miks sä menet niin hitaasti? Niin justii, ja nyt osu pää vissiin suoraan piikkiin, jonka... Tuliks ne alas sieltä? Meidän täällä on panikoon vähän turhaan. Hello! How's it going, guys? Ajaa! Okei, mutta täytyy olla lampu päällä, että mä näen noi jutut. Selvä. Otan pois, niin mä en näe mitään. Siis toi ääni! Raksutus ylhäällä. Se viittaa siihen, että tuonne katto tulee koko ajan minuun vasten tänne maata kohti. Noin. No, näyttää ainakin sen kuoleman. Koska kuolemat on hauskoja tässä pelissä. Vai miten se meni? It's a mannequin! Hello! Älä herää henki. No nyt tulee kyllä mun suuressa painajaisessa. Hyi helvetti. Mitä? Hello? Kuole pois. No. Okei. Okay. Se tulee! Mitä mä teen? Mitä mä teen täällä, hei? Mä paniikki taas iskee. Ei se tulee! Ei! Se on niin... iso. Onks siellä joku ovi? Ei, kun tossa on tommonen, just, okei. Okay. No, tuhoa se sit jotenkin. Hei! Ei se tulee! Miten sä tuhoit sen? Noin. My name is Damien, eiku mitä? Huomasin. Tarkoituksen laitettu iso toi. Iso toi juttu. Että sä et varmastikaan siihen mene. Sieltä tulee porukka. Ei ku porukka, ku yksi tommonen pieni iso juttu. Oi ei. Tuossa on ansoja. Mä en halua koskea ansoihin. Se tulee, hei! Se tulee! Ei oo todellista! Se pommi ei tappanut minua. Vaan se oli toi monsteri, joka toimi perässä. Siis... Mun ei tarvitsisi kaikkia kerätäkään tosta tai disarmoida noita ansoja, mutta kun... Niistä saa ylimääräistä kamaa. Ja tos ei ole mun mielestä niin suurta hätää, että... Että on monsteri kumminkaan instakillaa minun millään tavalla, niin... Niin, mä luulen, että myö... Kerätään kaikki mahdolliset tarpeet, mitä täällä löytyy. Joka ikinen asia, mikä eteen tulee. Joo, tiedetään. Tässä on kumminkin tätä pelivaraa niin paljon, että tän saa helposti disarmoitua, mutta se siinä toisessa oli ihan tarkoituksella laittu pieneksi. Joka oli aika oleva. Kerätään tosta lisää kamaa, se tulee mun persessä, mä tiedän sen. I'll show you pain! No, mitä helvetti? Ai se on lähellä jo, okei. Okay. Okei. Okay.
Nyt on pakko tehdä näin. Mahtuuhan sitä väliin. Auttakaa minuu! Palo! Mitä? Mä nyt en saanut mitään selvää, mitä äsken tapahtui. Ne vaan puristu yhteen ja sit jotain. Selvä. Ei niinku en tiiä. I don't know what happened. Se tulee. Mä nyt menen ihan varmuudeksi kyykystä tässä. En mä tiedä pitääkö tässä mennä, mutta mennään kumminkin. Tässä. En tiedä mitä tapahtuu oikein. Siis... mitä? Se pausettaa mun kontrollit yhtäkkiä. Mä en pysty tehdä mitään. Pitäis mun juosta taaksepäin siinä vai? Harmi sinänsä toi äskeinen yritys, koska siinä oli... Siinä meni kaikki niinku nappiin. Mä olin suht nopea tän keräilyn kanssa. Mitä nopeampi mä oon tässä, niin sitä enemmän mulla vielä aikaa näitten keräämiseen ja... Mä saan sen viimeisen pomminkin tuolta kerättyä sen jälkeen. Vähän niinku tämän näin. No se oli aika lähellä, mutta menipä kumminkin. Ota se, ota se! Kiitos. No ei tästä tarvi mennä kyykkyyn, niin kuin mä olen... Olin vaan liian varovainen. Sitten mennään taaksepäin. Vai? Ilmeisesti. Se on ärsyttävä piirre tässä pelissä toi, että kamerakulmaa ei voi vaihtaa tossakaan. Vaan se pitää siinä silleen, että hei juoksetpa takapelin sitten kameraa kohti. Map fragment, yes. No se oli semmonen kohta. My name is Damien, I want to hug you. En mä oikeesti kuulu miten sano. No niin, nyt me ollaan sitten maalla. Eli toisin sanoen mä oon sen... Onpas ruma tekstuuri. Eli mä oon sen... Rugwikin, mikä onkaan sen jätkän muistoissa. Eiköhän me sen verran saatu viimeistä jaksosta kiinni, että... Hänen päässähän me ollaan, mutta... Nää on vissiin sen muistoi sitten, mitä on tapahtunut. Ei sitä Bloomia sitten ole kerätty yhtään tuota vähän varovaisemmin, koska sitä on nyt saatanasti. Joka puolella kiiltää. Kaikki on niin kirkasta kuin kiilitottu hevosen mylly. Eikö täällä ollut mitään kerättävä? No on se ainakin snipankuteja. Itse asiassa me voitais ladata se. Noin. Tossa oli joku pikappi. Joo, onks täällä ylhäällä mitään?
näytä olevan. Joten mennään kai sitten sisään. I know you're in here. I can hear you breathing. Rich bastards think they can buy up all our land. They need to be shown who really owns these parts. Aha, nyt me menee polttaa kun maan sisällä niinkö. Hey, I think there's kids in there. I didn't hear anything. What the? Somebody open the door! Reuben! Reuben! You have to climb! Better get out of here. There. Come there. Now, miten mä pääsen sinne? Tosta pitää vissiin kränkätä jotain. Ei tätä. Ei ku, vai pitääkö? En minä tiedä. Siellä on toinenkin. Tässäkin on lukuvipu. Mitä tää tekee? No, tää vie sen alas. What? Eikö sä pysty käyttää uudelleen niitä? Hello! Kusiko tää juttu nytte? Mä en pysty käyttää uudelleen näitä. Pitääkö mun mennä tosta... Lämmihän täällä alkaa tulla. Mutta mä nyt en voi tehdä mitään asialle. Se näytti tätä. Mä pystyn käyttää sitä. Niin, joo. On se hieno asia. Se on... Kato nytte. Hold space. Niin. Joo. Ei nyt tää peli jotenkin kusee ihan täysin. Hold space. Niin, siinä se on. Pitääkö mun tuhota jotain? Ai jaa, just. No niin. Hitto kun mä katsoin, että siinä on... Siis mun pitää laittaa se... Toi... Mikä nyt ikinä onkaan, joku venssi. Niin johonkin puoleen väliin. Ja sen jälkeen sitten... Hypätä siihen tikkaisiin, mitkä oli ilmassa, mutta ei sitten. Ei sitten. Tuon mä arvasin. Ei sitten. Siis tostakin kulmasta, eihän mulla käynyt mielessä vaan... Niin, ei sillä varmaan mitään väliä, mihin sä osut. Onko se kettingeihin vai sitten tohon... Tohon itse pyörään. Kun ne ajatellaan loppujen lopuksi. Ei sillä varmaan mitään väliä. Taas se on täällä. Mm.
No kun se ei, mä en pystynyt polttaa sitä nyt tällä kertaa. Tärisee kyllä niin saatanasti, että... Joo, tää kaveri vähän kestää kuteja niin. No niin. Alfa, joo, päin! No. Mene syt helvettiin siitä. Snipalla kaikki kuolee. Se on sun lähelläkään päätä, mutta... Hyvä, että kuoli. Tärisee niin... Ei, kun tärisee niin perhanasti, että... Aloin hörppiä siinä maassa olevaa aivolimaa ja kuolin sen takia. Eli säästetään aivoliman juominen sitten toiseen kertaan. Nää pitää varmaan vaan tappaa, ettei mitään muuta pidä tehdä. Yksitellen tulee. Ruben, älä jätä minua. Hän tuli koskettamaan meitä ja me saimme siitä tommosen flashbackin hänen omiin muistojaan. My children. I want Pietro. Keskeytin sen dialogin jostain kummallisesta. Joo. Joo. Hold, hold, watch, hold, hold, watch. Watch, hold, hold, hold. Se on lukossa. Mikä se ääni tuolta tulee? Siellä on jumittautunut vinyyli. Mikäs tossa? Siellä oli ovi kirjahyllyn takana. Enemies won't notice you if you come up behind them. Chapter 10, the craftsman's tools. No nyt mennään taas mukavuusalueen ohi. Pitkälle ohi. Kauas, kauas pois. Kuvakulmat. No, mikäs muu kuvakulma tässä voisi olla? Vaikka kamera sinne alaspäin, mistä mä oon tulossa. Tää pitää olla tämmönen spoopy. Spoopy view. Ah, se oli... How many have you killed, Ruben? Ruben? Does he mean Ruvik? Numbers are irrelevant. They received as they themselves gave. And they served a higher purpose. They furthered my research. This was not mere research. The things the papers say were done to those people, those traps. These vermin? These microbes? They're mine to do with as I please. But you are correct. This was not mere research. I'm close to perfection. Listen. My children have been taken from me. Was it fate? Was it something he did?
Surely not my perfect son. It was that fire. It ruined everything, took everything. The children are not the same, and neither is Ernesto. He said he was taking care of them, that they were safe. But now he says they're gone. How could that be? A mother would know such a thing. I still hear my darling's boy's voice, his laughter, and always from the basement. It cannot be. A mother needs her children. This is my will. This is my will. Tonne pitää mennä. Tuolla on tommonen, mutta kun... No, mennään savettaa kai sitten. My head. Eihän mulla vissiin paljon sitä aivolimaa ollu käytettävissä. Joten mä uskoisin, että... Who is that guy next door? Next door. Siis tämä vai? Do you have any idea why this world is the way it is? What? Who are you? Hate. Hate. Ruvik's hate. The man's consumed by it. He wants out! Wants to get his revenge! He wants back what he feels the world took from him. It's not like he could actually get that. It's not like he could actually get that. This world exists as long as he does. You heard something just now? No. I'm fine. Onks meillä mitään opittavaa? Mut hetkinen, meillä on yksi avain. Voitais itse asiassa käyttää se, jos sieltä vaikka tulisi lisää aivonlimaa. Miks tää on lukittu? Wealthy landowner and wife die in a car crash. Nightmare for family. Miks en mä osaa lukea aamusta mitään? Tai no aamu yöstä. Taas valoa pois. Sä voit myös potkia ne auki. Samalla tavalla kuin olet tähän asti potkinut auki. Toitosta. Toi on tärkeä avata. Tiesin. Siellä on aivolimaa 5000 arvopisteen verran. Eihän meillä kahta ollut. Ei. Tuo on vieläkin lukossa. Potkase se! No ei sitten. Mä menen ekaan uppaamaan nopeasti. Bla bla bla. Meillä on about 10 000, 9 400. Katsotaan, jos sieltä saisi jonkinlaisia nopeita umpeja otettua itsellemme. Tuoda. Maximum sprint time olisi varmaan ihan jebö. Eikö? Akkurasi saisi... Saisi kyllä kritikaliikin. Joo, okei. Ehkä se sitten kumminkin. Toi... Grittihitti on osoittautunut aika mukavaksi, kun päät vaan räjähtää kertalaakista. Te tarvitsette kuluttaa ylimääräisiä laakeja niihin. Mutta joo, mennään eteenpäin vielä vähän aikaa. Tuon kauhean alun jälkeen. Onward guys, onward. Kohti uusia tuttavuuksia ja uusia kerättäviä asioita ja kenties uusia vähän. Jaha, siinä on ansa. Sen voi purkaa. Hajotettavaa ja aivolimaa. Ui, kun sitä tulee niin paljon. Mitäs tos muuten on? Oliko toi shotkanselle? Oli. Yes. Mulla on itseasiassa aika hyvin kuteja nyt kaikissa aseissa. Kiitos sen stokkiupin. Hei, mikä tossa? Katos. Siinä oli avain.
Joo, okei. Okay. Noitakaan paljon käyttänyt yhtään, joten... No, se meni talteen. Piti vaan ladata piti. Niin, mutta kun se ei ladannut ollenkaan, ei tullut mitään animaatioa. No, okei. Okay. Mä jään hiljaa. Täällä on varmaan jotain kauheuksia kohta tapahtuu. Tuonne pääsee luultavasti. Pääseeks tänne? Pääseeks sinne? Ei, no okei. Okay. On varmaan ylhäälläkin jossain. Se meni kiinni. Mä voisin kyllä käyttää noita trappeja hyväkseen. Osaanko noin mennä suoraan niihin noin zombit? Tuut siihen. Tule, hei, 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 sinä! Hei! Here, I'm here! Wow, mikä se oli? Selvä. Onneksi oli kyykyssä, helvetti. Tuolta tulee tommonen leikkaaja checkin piiltäjä. Piiltäjä checkin leikkaaja, kyllä. Mitä mä oikein puhun? Terävä, pitkä objekti suoraan naamaan. Mä kerään ton tosta pois, jos mä onnistun. Kilpusti. Mä en käsittääkseni kyllä ite mennyt niin lähelle äsken sitä narua, mistä toi hälytys tuli päälle, mutta kun oli taas perspektiivi vissiin aika hukassa. Oliko tuolla joku tyyppi? No siinä on ainakin tyyppi. Mä poltan sinut. Hehe! Poltan. Kiitos. Wow! Joku ampu. Mistä? Taas ampu. Tuolta noin, okei. Okay. Achievement unlocked. Se sai muuten hiity. Että se pitää vaaraa tänne mennä, kun täällä on tämmönen iso... Joo, ei oo mitään vaaraa. Vaikka pää lähtisikin irti. Mut täällä ei oo mitään... Itseasiassa tuolla on jotain. Täällä on itseasiassa jotain muutakin. Ja sinne varmaan pitää mennä. Jos asia on näin... Niin, mikä täällä on? Täällä kuuluu murinaa. Onks tuo tulos tänne? Mä just näen sen tosta vasemmasta kulmasta. Älä ole niin paksu! Ois pystynyt. Mä oon ihan jumistaa kulmasta. Ai perkele! Olen jumissa kulmassa, mut se ei minua pysäytä, saatanan mulkut. Siellä on vieläkin lisää niitä. Palautetaan vähän helttiä takaisin. Itseasiassa mulla on syrinkeke vielä. Jäljellä yksi kappale. Se snipa mulle käyttöön, kiitos.
Tossa on paljon juomista, mä juon noin pois. Tehdä mehut. Potkasin vielä kerta kielon päälle, että varmaan oppii läksysä. Mä luulin, että siinä on vain kaksi, mutta oletus osoittautuu vääräksi, joten melkein kuoli. Nope. Se aina yllättää, että missä toi on. Onks tää mitään... Okei, tässä on mitään vaaraa. Ainakaan mun käsityksen mukaan. Mutta toi! Paska tuolla noin on vaaraksi. Onko tossa jossain... Sun olettaa, että siellä on semmonen piilotettu esine, patsas, mutta ei ollut tällä kertaa. Joten jos tänne piti mennä, vai pitikö mennä? Ei, täällä on joku kerättävä asia. This large portable storage cell can be used to get electrical equipment working in an emergency. Alright. Niin. Joten ilmeisesti tänne siis piti mennä. Mutta tää ei ole kumminkaan semmonen paikka. Mistä? Ja loppuun lopuksi mennään. Vaan se on tuolla noin. Zombit ja tivolit käy kuin käsi kädessä. Tajuatteko nytten, miksi porukka on niin peloissaan klooneista? No voi elämän kevät, kun sinä olet tommonen saatanan ruma mies. Oho, jes. No ois sitä voinut kerätä toisenkin kerran. Kuvitelkaa semmonen erittäin suuri naamapalmu. Se on äskeisen kohdan jälkeen. Missä se monsteri tää nyt on? Ei näy. Koska tossa äsken tapahtui just semmonen. Siis voi elämä nyt taas soikoo, hei. Naama pois persestä ja pelataan peliä eikä juoksella ympäri ansoja. Nyt minä olen siinä, koska olen tämmönen yllätyskaveri. Noin. Tosin saa kamaa ja saa myös tuolla 300 kappaletta aivolimaa. Siis tämä näin. Okei, siinä oli tripwireja, no niin. Joo, meinasin, että siinä on semmonen tikittävä juttu, joka on ollut siis todella chipsketti. Mä olen ihan toikin nyt tavallaan, mutta... Se on nyt huomaa helpommin. Kato. Sekin osaa kyykkiä. Ilmeisesti se kaveri näytti esimerkki, niin se oppi.
Meny helvettiin sit tieltä, koska muuten tapahtuu näin. Se selvis. Se selvis tosta. Mä halusin vaan iskeä sitä kerran, mutta kun olin liian hidas. Se otti minusta kiinni, joka johti kuolemaan. Onpas tää... Tämä jakso on ollut täynnä pelkkää patskaa. Sä oot muuten kuollut vielä. Nyt sä kuolit. Tulihan sit nyttekin limaa, no niin. Nyt mä keräsin taas ton kirveen. Heitä se kirves meni. Silleen niinku varovasti kumminkin. Noin. Se ensimmäinen jatka kuolee ihan varmaan tässä aina. Kun ne tulee silleen, hey guys, hey look, what was going on here, look, hello. En mä jaksa katella sun naamaa oikeesti. Nythän sä oot pystyssä. Voi ei, mikä toi on? Petääks jotain vipua kohta siellä? Mä poltan teet ruu... Älä siitä polta kumminkaan, koska siellä on asioita. Tossa on ansa. Tykkää tästä paikasta, mun pitää koko ajan olla kyykyssä, mä en näe mitään. Ja musiikki soi. En mä nyt mene tonne, mä menen katsoa mikä toi jätkä tuolla on. Menen hitaasti selästä päin, takanta päin. Siis voi... Niin? Ei ole todellista nyt, jumalauta hei. Nyt saa riittää. Ja sulla on pyssy! Sulla on... Lataa se ase! Voi... Mitä helvettiä tässä tapahtuu jälleen kerran? Mitä ihmettä? Miksi mä kuolin tossakin nyt taas? Minäpä menen sen selkään, sit se kääntyy. Et muuten tulekaan, ja se ottaa tökittyä sinut pois siitä eestä. Eikä. Mulla on muuten yksi täys medikitti vielä, jos mä haluan käyttää. Ihan vaan by the way. Unohdetaan toi melee paska. Siis ihan täysin. Joo, mä tiedän, että sulla on paljon puutteita elämässä. Minä ammun siihen sen suojaan, niin. Heitä se menee vaan, mä en käytä sitä paskaa. Mennään läpi. Ilman ylimääräisiä mokia. Hei jätkät! Kattokaa mikä täällä on! Täällä on... Ei, se on tämmönen. Noin. Sen saa pystyä, kun ampuu kerran. Sen saa pystyä, kun ampuu kerran. Joo, tossa on se ansartaa se pois. Sehän nousi. Pitäisikö nuo molemmat ujuttaa vaan tänne puolelle ja tappaa tällä näin? Ehkä se on hyvä idea, tehdään niin. Guys! Oh my god, guys! Guys! Oh my god, guys! Here! Tuleeko se toinenkin? Tulee, se on tossa lähellä. Ihan kohta tulee tänne. Come on! Mä oon täällä! Hei! No mene sit pois, mä tapaan silti. Saatana. Suotana!
Täällä on vielä ansoilla kaikille läks. Nyt mä kuulen tähän! Plup. En tällä kertaa. Hyi! Mä niin arvasin tän. Mulla olisi ollut chanssi polttaa se vielä. Mut hei, tuu mukaan. Tuu tänne vaan. Se oli Ninja. Se tuli ja meni, se kaveri. Oi, kun on paljon bulloja. Tänne pitää laittaa se Guinea Rideri. Jos jonnekin, tohon noin. Se avasi meille oven. Ja täältä varmaan tulee porukkaa nyt vastaa tietenkin, eikä tukkii tulee tukkii ja tukkii. Noin. Ja ovi menee kiinni. Se oli vain ja ainoastaan meitä varten. Aivolimaa. Map fragmentti. Noita mä oon millään kerännyt kyllä kaikkia tähän asti. Vaikka olisi halunnutkin, mutta erittäin epätodennäköistä, että se olisi tämän asian. Metsää mulla aika paljon, mutta mä noitten polttamista varmaan hyödyn mitään. Sä oot puoliksi, sä nyt tuskin heräät henkiin, mutta ei sit koskaan tiedä. Mitä se oli? Mitä se tapahtuu oikein? No nythän täällä on porukkaa vaikka kuinka paljon. Olemme vedessä, jossa on verta ja aivon palasia ja kaikkea muuta siltä väliltä. Kaikkea muuta. Pitäisikö mun mennä vähän varovaisesti eteenpäin? En tiedä taas mitä tulee vastaan. Ei tiedä yhtään mitä tulee vastaan. Okei. Miten toi eka kuti meni ohi? Siis... Hui? Siis sehän meni sen läpi ihan! Kattokaa vaikka 100 kertaa uudestaan se video. Mä oon aivan 100 varma, että se osu. Ei sitten. Syringejä. Tästä tulee vähän pitkä video, mutta tulkoon. Ei onnistu. Ei ole habaa. Ei ole tarpeeksi voimaa. Ethän sinä kumminkaan sitä aktivoi. Sinä olet vain monsteri. Zombie. Fui! Minäkin halu... Kuka ei puhunut, että sulla on kädessä shotgun? Siis ei kukaan. Kaveri tulee vaan. Aha! Joo. Juoksusta ammui. Voi elämä, kun sinä olet iso! Polta se. Polta nyt jumalauta nopeasti se! Mulla on pukot rellukan kurit saatavilla. Hui, mitä siellä rektorille tapahtuu? Nyt oli kyllä aika pian toi niin sanottu ovi. Se ikkuna. Mieluummin ikkuna, joo. Small window of opportunity. Joo, näin. Vitsi, se meni vähän liiankin lähelle toi äskenen.
äskeinen yritys. Mä halus tota kerätä vielä. Katsotaan sit, kun mä oon kerännyt kaiken kaman pois täältä näin. Ehkä sitten. Pidä pohjassa. Et voi vain painaa. Se olisi liian helppoa. Se olisi liian nopeaa. No, kaipa mä sitten kerään sen, koska täällä ei mitään muuta näytä olevaa. Eikö vaan? Ei. Mut miksi tossa välissä oli huone, josta piti mennä kyykkyyn? En tiedä, kerää vaan pois. Yksi generaattoripiissi. Missäs nytten ollaan? Lamppua päälle, näkee vähän missä me mennään. Täällä on muuten zoomua niin paljon, että mä oikeastaan näe missä mä olen tällä hetkellä, että... Fakka me. Ja piikkejä. Aha, nyt tulee taas joku ansa. Eiks niin? Mä en näe yhtään eteenpäin ilman lamppua. En sitten yhtään. Oho, toi lähtee kohta käyntiin. Lähtee molemmat käyntiin varmaan jossain vaiheessa. Joten tää peli valmistelee meitä johonkin. Mikä se oli? En tiedä. Checkpoint, elikkä tää on joku kauhea paikka. Siinä oli ansa. Ja siinä oli äsken muuten hiiri. No niin, ja kaikki lähtee käyntiin. Missä se hiiri oli? Mä haluan tappaa sen. Se on mun prioriteetti. No, se pääs karkuun. No, takaisin tuleminen on varmaan hauskaa. Siinä on joku space. En tiedä mikä. Ah, pullo. Jaa, mä kattelin, että työ meni sitten niitten läpi, mutta ilmeisesti nää on kovin aivottomia kavereita. Joo, nyt pitäis päästä takaisin, ainakin tällä... Oh, no niin. Liikkuuks toi mihinkään tosta? Ei se mihinkään liiku. Mä kerran vaikka... siinä kaiken keskellä juodaan. No ne! Ei pitänyt kyllä sitä ampua. Onko tää kaveri edes tappaa? Vai ei? Jotenkin tuntuu, että ei tää pysty. Vai kuoliks? Tais se kuolla! Hoi, 3000. Nom nom nom. Jääks tohon muuten? Ei siihen mitään jäänyt. Se oli ensimmäinen yllätys. Mitä seuraavaksi? Sitä ainakin pystyy vetämään. Noin. Jaha, se. Se menee ylös ja alas. Wow. Tuolla on muuten kerättäviä juttuja. Mutta... en pysty tuhoamaan. En pysty tuhoamaan, mä pystyn tähtäämään kyykystä. Mitä
sitten kerään avaimia. Mulla on 3 kappaletta avaimia jo. Noin. Selvä. Sitten seuraavaansa. Okei. Tuo olisi kerättävä pullo. Tuleeko ne Oletin, että ne tulee vielä takaisin tosta, mutta ei tullutkaan. Ainakaan vielä. Toivottavasti ei tuu edelleenkään. Pysykää siellä toisella puolella maailmaa. Mä haluan tulla liiskatuksi. Mitäs seuraavaksi? Lisää teikäläisiä. Niin mä oon tässä ylhäällä nyt. Juu. Olisiko tää joku observatori? Katellaan, kun toisia liiskataan. Omaksi iloksi. Ollaan putkessa. Ei täälläkään näy yhtään mitään ansaa. Se on varmaan sen Rubenin tai Rudvikin vai... Sillä on monta nimeä. Kato, map fragment. Niin se on sen joku... psykedellinen painainen. What is this blaze? Sillä ei ollut mitään oissa. Okei. Okay. No se meni kyllä ohi, myönnettäkö sen verran. Aijaa! Aijaa! Okei, teikäläisiä taas, niinkö? Entäs mä järjätän tuot molemmat? Eikä! Au. Lataa se ase nytte! Hyvä. Ai jaa. Totta, nyt ei olla kovin hyvällä hapella. Onks mulla yhtään? Käytetään tämä. Mene nyt liiku eteenpäin, tai muuten sä oot kuollut kakamaa. Ja siinä on taas yksi pommi. No se kuoli. Se snipa, kiitos. Ei, tulee. Vitsi, kun tää zoomaa liian paljon. Missä se pää on? Tossa. No ei oo kuteja! Ei. Sen päästä se ottaa harppuuna. Ei, se meni ohi! Jäädy siihen, mä hakkaan sulta pää irti tällä näin. Kuoliksi. No huhhuh. Out of ammo? Out of ammo? Mä menen kuolee. Itseasiassa, fuck that. Mä en nää koskettaa. Mä otan riskit, että mä kuolisin nyt. Jos mä saan kerran nää tapettua, niin mä en kerää yhden partin takia jotain tota craftausmateriaalia. Fuck that shit. It in pain. Hyvä. Lisää yllätyksiä.
Yllätykset eivät koskaan lopu tässä pelissä. Ainakin siinä on vedettävää vipu, joten se kuulostaa hyvältä. Oset siellä, tai lasket siellä sitten sä? Et? Okei, okay, no. Voidaan mennä kyykystä läpi. Noin. Nyt mä oon tässä näin, selvä. Siellä tapahtuu ja sattuu. No niin. Mikäköhän se sitten oli? Se oli jonkinlainen koira, jolla oli iso vakina päässä. Ja siellä se kävelee. Siellä se kävelee. Ihan varmuuden vuoksi. Mulla on matcheja kumminkin 10 kappaletta, että ne ei varmaan ihan heti lopu. Olisiko pelin armolias ja antais mulle saveboin. There in the darkness, with only the phantoms of my mind to comfort me, to taunt me. I nearly lost myself completely. But then I saw her. Deep down I know she was only an apparition. But I would regain my face. Recover what was taken from me. Restore her. My beloved sister, Laura. My beloved sister, Laura. Maybe if I stop pronouncing things, my accent is and will be very, very nicer. Täällä kuuluu musiikkia, joka on kirjaimellisesti musiikkia korvilleni. I've watched friends and colleagues die before, part of the job I've taken. And it's never easy, but nothing can compare to losing your own child. I would die a million times over to prevent it, but I can't. I felt so helpless when they lowered that tiny coffin into the ground. The pain is unbearable. I know I shouldn't, but drinking is the only thing that lets me sleep for the last few weeks. I'm worried about Myra. This has been extremely hard on her, and her way of handling it has been unnerving. She wants to be alone, has taken to staying up all night. Says she's doing work to keep her mind off the tragedy. Tragedy! On se vaikea sanoa toi. Tragedy. Tragedy! Noin. Tulihan sieltä. But she seems to be closing herself off to the world. I know what tends to happen when couples lose a child and I hope that we're strong enough to avoid it. Come here. I'm waiting for you. Yes. Have you forgotten something? No, I have not. Nyt voidaan käyttää avaimia, vaikka tohon tittitti. Sieltä tulee syrinkejä, lollollollollo. Entäs tohon? Aivopurikka. No joo, okei. Kelputan. 26 400. Joten ennen kuin seivataan, niin tehdään meidän kaverille uppauksia. Nyt on niin paljon aivolimaa, että pakko kerätä kyllä lisää kamaa itselleen. Sitä lisää en... Okei, se on 20 000. Tässä on aika paljon. Shotgun ammunisio voisi ylentää, sniper ammunisio voisi ylentää. Ylennetään molemmat. Saadaan lisää kuteja. Se
2 kappaletta lisää kuteen. No joo, tästä tuli vähän ehkä jopa liian pitkä. No, pitkähkö? Vähän venytää meidän pelailu tällä kertaa, mutta en voi lopettaa ennen seuraavaa save pointtia, joten turhat höpinät sikseen, jatketaan seuraavalla kerralla ja seuraavaan kertaan. Se on moro.